Luotsin työ on yhdellä sanalla kuvaten itsenäistä. Se on lainsäädännössä päällikön paikalliset olosuhteet tunteva neuvonantaja, ja siinä neuvonantajan roolissaan sillä ei ole ketään, keneltä kysyä neuvoa itse, vaan se tekee ne päätökset ja neuvonantamiset itsenäisesti. Siirtyminen putterista siihen laivaan, kun on huono keli, on korkea aallokko, kova tuuli, huono näkyväisyys. Ja että leidarit on semmoisessa kunnossa, ei ole jäisi. Se on talvella pimeässä, niin voi olla välillä semmoista, että sit miettii ennen kuin menee sinne, että mitä tänään on. Emerald Princess, vajaa 300 metrinen, siis suurimpia risteilyitä, mitä meillä täällä käy, ja italialainen kapteeni oli hänkin tuttu aikaisemmilta käynneiltä. Kelihän oli loistava, luotsaus sujui niin sanotusti rutiininomaisesti, ettei mitään yllättävää ollut eikä ollut liikennettä muuta kuin sedellä kulkija. Se oli ihan, voisi sanoa, sellainen rutiinisuoritus. Kaikki meni niin kuin suunniteltu. Mitat ja rungon täyteläisyys on viritetty ihan äärimmilleen ajatellessa kanavan mittasuhteita ja vaatii semmoista tiettyä tarkkuutta. Laiva on iso, vaikkakin ehkä mitoiltaan pieni, mutta tänne olosuhteisiin marginaalit jää aika pieneksi, kun liikutaan täällä kapeissa vesissä Saimaalla.